Moro, mä oon Benu MTV. Tässä videossa mä näytän, miten te korjatte teidän jarrut ilman että maksatte tai ilman että teillä on ilmausvehkeitä tai mitään. Siis te tarvitte vaan työkalut. No kun mä näytän. No niin. Elikkäs aloitetaanpa, että otetaan nämä, laitetaan näitten paikkaa. Katsotaan sitten. No niin kuin näette, mä vaivan vähän näitten paikkaa, että ne nesteet ei olla valumaan. Sitten otatte teidän kuusijakoavaimen ja alatte ruuvaamaan tämän osan auki. Nähdään sen jälkeen. No niin, nyt me ollaan ruuvattu tämä osa irti ja piettikää tästä huolta. Tässä vaiheessa voitte laittaa työkalut pöydälle ja siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Eli tässä jarrussa on tullut tämmöisiä ilmakuplia, niin kuin näette. Niin jatkatte tätä pumppaamista sen niin kauan, että ne kuplat lähtee. Tai voitte tehdä tätä niin kauan kuin haluatte. Ja tämä ei ole mikään vaikein temppu saada jarruja kuntoon, mutta ainakin toimii. Koska kun täältä lähtee niitä ilmakuplia ja samalla voitte tehdä näin, että ne lähtee. Tällä tavoin. Ja teette tätä niin kauan kuin haluatte. Jarrut vaan paranee tästä. Oiko se äsken on? Ja sitten samalla voitte vaikka miettiä, että no en mä tiedä mitä te yleensä mietitte, mutta tällä tavoin teette vähän aikaa. Näin. Ja nyt siellä ei ole enää ilmakuplia yhtään. Nyt näette, sieltä ei enää tule. Eli nytten me voidaan laittaa täältä, ottaa se meidän työkalu ja ottaa se osa näin ja laittaa se tänne. Palaillaan sitten kun se on siellä. Noin, nyt se on kiinni. Mutta jos tämä ei auttanut, niin kuin mulla tässä tapauksessa, se meni huonoksi nyt, niin ottakaa täältä. Mulla on täällä verstaalla tämmönen teippi. Otapa. Näin. Laitatte sen teipin siihen, että se pysyy pohjassa. Ja sitten aamulla toistatte tämän saman jutun. Kato, samalla kun se on koko ajan pohjassa, niin ne jarrut tulee sieltä. Ja sitten sun pitää vaan koko ajan painaa. Että